mielellään. Toi Jenni Koskelo on. Onkohan täällä jo käynyt? On. Tässä on meidän. Joo. Nukkuuko sä siis? Joo. Okei. Auli, voidaanko sä käydä? Voidaan. Ja sun on merkattu uimataidoksi 10 metriä. Kyllä, pitäisi olla vähän hyvää. Joo. Se 25 on semmonen, että sit saa hyppiä. Mutta niinku hyppylupaa ei oo hyppylupaa. On toi. Kuinka korkea se on? No se on se hyppytorni, että siinä on se 3 metriä ja sitten tietysti laiturilta metriä. Metriä, kolmonen ja viitonen. Metriä ainakin saa, koska hän joo, ei varmaan eli voidaan sopia, että saat hypätä laiturilta. Niin. Eikö niin? Eikö niin? Joo. Eli kolmesta tarvitse. Ei tarvitse täällä harjoitella joo. Sitä. Joo. Pitäisikö meidän ottaa eli isän numero tähän vielä? Ota vaan. Noniin. Meitä on hyvät ohjeet kirjoittanut. Mä uskon, että me näillä pitkälle pärjätään. Sitten me soitetaan heti, jos tulee joo, jotain epäselvää. Joo. Joo. Hei. Ja ei tässä varmaan. Hei. Sitten mä oon ton kysynyt ja toi numero on tässä ja hoito-ohjeet on tossa. Joo. Hyvää leiriä teille. Me tullaan itse asiassa huomenna itse, kun me tullaan sitä leiriseikkailua vetämään. Ai tuutte, joo. Me ei varmaan tulla tätä. Joo. Niin, toi me ei... Siinä on sama, että kun sun... Mistä tää kahtoo? Hyvä, kun sä tulit heti sanomaan. Just noin pitää toimia. Tässä se meni ihan kiharaan, no saadaan me tähän noin. Mulla sulla on semmonen paita, että tää on sitä. Sä puttelis vähän kiinni sitä itsekin siitä.